kerron sinulle tänään tarinan Laurista. Lauri oli köyhä poika. Hän asui pienessä, rikkinäisessä talossa. Talo oli vanha ja hyvin kylmä. Hänen perheensä oli hyvin köyhä. Heillä oli vähän rahaa ja tavaroita. Usein he söivät vain vähän ruokaa. Joskus heillä ei ollut mitään ruokaa. Silloin he joivat vain lämmintä teetä. Laurilla oli isä, äiti, veli ja sisko. Perhe asui yhdessä pienessä talossa. Huoneet olivat pienet ja yksinkertaiset. Huonekaluja oli vain muutama. Silti Lauri tunsi olonsa siellä turvalliseksi. He auttoivat toisiaan joka päivä. He olivat onnellinen perhe, vaikka elämä oli raskasta. Iltaisin he istuivat yhdessä pöydän ääressä. He puhuivat ja nauroivat yhdessä. Tämä aika oli Laurille hyvin kaunis. Lauri rakasti perhettään paljon. Hänen äitinsä oli ystävällinen ja hellä. Äiti sanoi usein lämpimiä sanoja, kun Lauri oli surullinen. Hänen isänsä teki joka päivä kovasti töitä. Hän lähti työhön aikaisin aamulla. Usein hän palasi kotiin vasta myöhään. Hän halusi auttaa perhettään. Hän halusi antaa heille paremman elämän. Eräänä päivänä kaikki muuttui. Laurin isä tuli hyvin sairaaksi. Aluksi perhe luuli, että hän paranee pian. Mutta hän ei parantunut. Hän ei voinut enää työskennellä. Perheellä oli suuria huolia. Päivät muuttuivat heille raskaiksi. Heillä ei ollut rahaa lääkäriin. Äiti tunsi suurta pelkoa, koska hän ei tiennyt, mitä tapahtuisi. Lauri näki huolet hänen silmissään ja tunsi olonsa hyvin avuttomaksi. Hänen äitinsä oli hyvin huolissaan, koska isä heikkeni koko ajan. Isä tuli joka päivä heikommaksi. Hän makasi usein sängyssä, eikä hänellä ollut voimia. Ennen hän teki paljon työtä, mutta nyt hän tuskin jaksoi nousta. Lauri näki isänsä joka päivä. Hän istui usein hiljaa sängyn vieressä. Joskus hän piti isänsä kädestä kiinni. Hän tunsi suurta pelkoa, koska hän ei tiennyt, mitä tapahtuisi. Eräänä päivänä isä kuoli. Se päivä oli perheelle hyvin raskas. Perhe oli hyvin surullinen. Talo oli hiljainen ja surullinen. Sinä päivänä kukaan ei puhunut paljoa. Hänen äitinsä itki joka päivä. Myös Lauri itki usein, varsinkin yöllä. He kaipasivat isää kovasti. Lauri muisti usein isän sanat. Lauri antoi äidilleen lupauksen. Hän halusi auttaa äitiään ja siskoaan. Hän halusi olla vahva perheelleen, vaikka oli vielä nuori. Hänen veljensä halusi myös auttaa. Veljekset halusivat työskennellä yhdessä ja ansaita rahaa. He puhuivat usein tulevaisuudestaan. Mutta eräänä päivänä veli sairastui. Aluksi perhe luuli, että se on vain pieni sairaus, mutta veli tunsi itsensä hyvin heikoksi. Hän jaksoi tuskin enää seistä. Heillä ei ollut rahaa lääkkeisiin. Perhe pelkäsi paljon, koska he eivät voineet tehdä mitään. Lauri tunsi olonsa hyvin avuttomaksi. Hän halusi auttaa, mutta ei voinut tehdä mitään. Nämä päivät olivat hänelle hyvin raskaita. Lauri ja hänen äitinsä pystyivät vain katsomaan. He seisoivat hiljaa sängyn vieressä. Hänen veljensä heikkeni päivä päivältä. Hän jaksoi tuskin puhua enää. Hänen äänensä oli hyvin hiljainen. Hän oli usein hyvin väsynyt ja nukkui paljon. Lauri istui joskus hänen viereensä. Hän toivoi, että veli paranisi. Pian veli kuoli myös. Tuo hetki oli hyvin raskas. Talo muuttui aivan hiljaiseksi. Kukaan ei tiennyt, mitä sanoa. Lauri tunsi olonsa hyvin yksinäiseksi. Hänen sydämensä oli täynnä surua. Hän ajatteli usein yhteistä aikaa veljen kanssa. Hän itki joka yö. Joskus hän itki hiljaa sängyssä, ettei äiti kuulisi. Silti äiti kuuli usein hänen itkunsa. Myös äiti oli hyvin surullinen. Veljen kuoleman jälkeen perhe oli vielä köyhempi. Elämä kävi vielä raskaammaksi. Jäljellä olivat vain äiti, Lauri ja sisko. Heidän piti olla nyt vahvoja yksin.
Äiti teki hyvin kovaa työtä. Hän nousi aikaisin aamulla, usein ennen aurinkoa. Hän kulki talosta taloon. Hän siivosi muiden ihmisten koteja. Hän pesi monta vaatetta käsin. Vesi oli usein kylmää. Hänen käsiään särki usein. Joskus kädet olivat punaiset ja väsyneet. Silti hän jatkoi työtä. Hän halusi huolehtia lapsistaan. Hän halusi antaa heille pienen toivon, mutta raha ei riittänyt. Elämä pysyi hyvin vaikeana. Joskus heillä ei ollut ruokaa. Joskus he söivät vain leipää ja joivat teetä. Perhe oli usein hyvin nälkäinen. Silti he yrittivät pysyä vahvoina. Lauri näki väsyneen äitinsä. Hänen kasvonsa olivat usein hyvin uupuneet. Se teki Laurin hyvin surulliseksi. Hän ei halunnut, että äiti kärsii niin paljon. Lauri halusi auttaa äitiään. Hän halusi olla vahva, vaikka oli vielä nuori. Hän sanoi, että hän työskentelee kovasti. Hänen äänensä kuulosti vakavalta ja päättäväiseltä. Hän halusi tulla rikkaaksi jonain päivänä. Hän unelmoi paremmasta elämästä. Hän halusi paremman elämän. Hän halusi huolehtia äidistään. Hän halusi myös auttaa siskoaan. Äiti halasi häntä. Hän piti Lauria pitkään, kuin antaakseen voimaa. Äiti sanoi uskovansa häneen. Hänen sanansa olivat täynnä rakkautta. Hän sanoi, että Lauri on hyvä poika. Hän oli ylpeä Laurista. Hän sanoi, opiskele ahkerasti englantia. Hän tiesi, että koulutus on tärkeää. Hän sanoi, älä koskaan luovuta. Hänen äänensä oli rauhallinen ja lämmin. Hänen sanansa antoivat Laurille toivoa. Lauri tunsi uutta voimaa sydämessään. Hän halusi tehdä äitinsä ylpeäksi. Lauri oppi mielellään. Kirjat tekivät hänet onnelliseksi. Kun hän luki, hän unohti hetkeksi murheensa. Hän opiskeli kotona joka päivä. Usein hän opiskeli myöhään iltaan, kun talo oli jo hiljainen. Joskus paloi vain pieni lamppu. Silti Lauri jatkoi opiskelua eikä luovuttanut. Lauri luki vanhoja kirjoja ja opiskeli englantia. Kirjat olivat vanhoja ja rikki. Jotkut sivut olivat jo kellastuneita, mutta ne auttoivat häntä paljon. Hän teki joka päivä kovasti töitä. Hänen elämänsä oli täynnä työtä ja opiskelua. Hän nousi ylös aikaisin aamulla. Usein ulkona oli vielä pimeää. Hän ei koskaan luovuttanut. Joskus hän oli hyvin nälkäinen. Hänen vatsansa särki usein. Joskus hän ajatteli vain ruokaa, mutta hän jatkoi työtä. Hän muisti lupauksensa. Tämä lupaus antoi hänelle voimaa. Hän halusi pysyä vahvana. Lauri löysi pieniä töitä. Hän etsi työtä joka päivä. Joskus hän käveli pitkään kaupungilla. Hän siivosi katuja. Hän kantoi raskaita laukkuja. Tämä työ oli hyvin raskasta. Joskus hän auttoi torilla. Siellä hän kantoi laatikoita ja koreja. Hän työskenteli tehtaassa. Tehdas oli kovaääninen ja pimeä. Suuret koneet pitivät kovaa melua. Monet ihmiset tekivät töitä siellä. Kaikki olivat väsyneitä työn jälkeen. Työ oli hyvin raskas. Hänen kätensä särkivät. Hänen kätensä olivat usein kylmät. Hänen sormensa olivat joskus kipeät. Hänen selkänsä särki. Illalla hänen kehonsa oli hyvin väsynyt. Mutta hän ei lopettanut. Hän tarvitsi rahaa perheelleen. Hänen äitinsä ja siskonsa tarvitsivat apua. Hän tiesi sen joka päivä. Joskus Lauri itki, kun hän oli yksin. Hän istui hiljaa huoneessaan. Huone oli pieni ja yksinkertainen. Hän tunsi itsensä surulliseksi ja väsyneeksi. Hänen kehonsa oli hyvin uupunut, mutta hänen sydämensä pysyi vahvana. Hän muisti kuitenkin lupauksensa. Tämä lupaus oli hyvin tärkeä hänelle. Hän halusi tehdä äitinsä ylpeäksi. Tämä ajatus antoi hänelle voimaa. Sitten hän nousi jälleen. Hän jatkoi englannin opiskelua. Hän oppi joka päivä uusia sanoja. Joskus hän kirjoitti sanat paperille. Näin hän pystyi oppimaan ne paremmin. Hän kirjoitti paljon sanoja paperille.
Pienet laput makasivat joka puolella pöytää. Näin hän pystyi oppimaan sanat paremmin. Hän harjoitteli puhumista joka päivä. Joskus hän puhui kovaa yksin, kun ketään ei ollut kotona. Näin hänen englantinsa parani joka päivä. Hän halusi olla valmis jokaiseen tilaisuuteen. Hän uskoi parempaan tulevaisuuteen, vaikka elämä oli raskasta. Laurilla oli ystävä nimeltä Anna. He kasvoivat yhdessä. Jo lapsina he leikkivät usein ulkona yhdessä. He nauroivat paljon ja kertoivat pieniä salaisuuksia. Anna oli ystävällinen ja fiksu. Hän auttoi Lauria joskus opiskelussa. Joskus hän luki kirjaa yhdessä Laurin kanssa. Lauri piti Annasta paljon. Hänen sydämensä oli usein Annan luona. Kun hän ajatteli Annaa, hän tunsi lämpöä sydämessään, mutta Annan perhe ei ollut köyhä. Heidän talonsa oli iso ja kaunis. Ikkunat olivat valoisat ja puhtaat. Heillä oli rahaa. He elivät hyvää elämää ilman suuria huolia. He halusivat, että Anna menee naimisiin rikkaan miehen kanssa. He halusivat turvaa tyttärelleen, koska he ajattelivat tulevaisuutta. Eräänä päivänä Annan vanhemmat puhuivat Laurille. He katsoivat häntä vakavasti. Heidän äänensä olivat viileät. He sanoivat, että hän on liian köyhä. He sanoivat, että hän ei voi mennä Annan kanssa naimisiin. He sanoivat, että Anna tarvitsee paremman elämän. Lauri oli hyvin surullinen. Hänen silmänsä kostuivat. Hänen sydäntään särki. Hän rakasti Annaa paljon. Anna oli hänelle hyvin tärkeä, mutta hän tiesi olevansa köyhä. Hänen elämänsä oli raskas. Hänellä ei ollut mitään annettavaa Annalle. Ei rahaa eikä taloa. Anna itki myös. Hänen sydämensä oli täynnä tuskaa. Hän rakasti Lauria paljon, mutta hän kuunteli vanhempiaan, koska hän kunnioitti heitä. Hän ei halunnut tuottaa pettymystä perheelleen. Lauri tunsi olonsa hyvin surulliseksi. Hänen sydämensä oli särkynyt. Hän menetti rakkautensa köyhyyden takia. Tämä kipu oli hyvin suuri. Hän tunsi olonsa hyvin yksinäiseksi. Yöt olivat hyvin hiljaisia. Hän itki monia öitä, mutta hän ei luovuttanut. Hänen lupauksensa antoi hänelle voimaa. Lauri muisti lupauksensa. Hän ajatteli usein äitiään. Hän ajatteli myös siskoaan. He antoivat hänelle voimaa joka päivä, kun hän oli väsynyt. Hän teki joka päivä kovasti töitä. Yksikään päivä ei ollut helppo hänelle. Silti hän nousi joka aamu uudelleen. Eräänä päivänä tuli rikas mies. Hän tuli isoon tehtaaseen katsomaan kaikkea. Lauri työskenteli siellä joka päivä. Koneet olivat äänekkäitä. Melu täytti koko hallin. Monet työntekijät seisoivat koneiden ääressä. He työskentelivät nopeasti ja keskittyneesti. Rikas mies oli nimeltään Herra Lahtinen. Tehdas kuului hänelle. Hän käveli hitaasti hallin läpi. Samalla hän katsoi kaikkea tarkasti. Hän näki työntekijät työssään. Jotkut työntekijät tuskin huomasivat häntä. Herra Lahtinen kuuli Laurin puhuvan suomea. Lauri puhui työntekijän kanssa tehtävästä. Hänen sanansa kuulostivat selkeiltä ja varmoilta. Herra Lahtinen yllättyi kovasti. Hän pysähtyi ja kuunteli. Hän kysyi, kuka opetti hänelle suomea. Lauri tunsi ensin hermostusta, koska pomo seisoi hänen edessään. Sitten hän vastasi rauhallisesti. Lauri sanoi, että hän oppi itse. Hän opiskeli joka ilta kotona. Joskus hän opiskeli myöhään yöhön asti. Herra Lahtinen oli hyvin vaikuttunut. Hän näki, että Lauri oli fiksu ja ahkera. Hän näki myös hänen vahvan tahtonsa. Herra Lahtinen sanoi, että Laurilla on suuri lahjakkuus. Hänen sanansa tekivät Laurin onnelliseksi ja antoivat hänelle uutta toivoa. Hän halusi auttaa Lauria, koska näki hänen lahjakkuutensa. Hän antoi Laurille paremman työn. Laurin piti työskennellä toimistossa. Toimisto oli hiljainen ja siisti, aivan eri kuin tehdashalli. Siellä ei kuulunut kovia koneiden ääniä.
Lauri oli hyvin onnellinen. Hänen elämänsä alkoi muuttua hitaasti. Hän työskenteli herra Lahtisen assistenttina. Joka päivä hän oppi jotain uutta. Hän auttoi monissa tehtävissä. Joskus hän kirjoitti kirjeitä. Joskus hän vei tärkeitä asiakirjoja. Hän oppi paljon uusia asioita. Hän oppi firmoista ja työstä. Hän alkoi ymmärtää, miten suuri yhtiö toimii. Lauri teki joka päivä kovasti töitä. Hän tuli aina aikaisin töihin. Usein hän oli ensimmäinen toimistossa. Hän lähti usein myöhään kotiin. Illallakin hän ajatteli työtään. Hän antoi aina parhaansa. Herra Lahtinen luotti Lauriin vuosi vuodelta enemmän. Hän näki, että Lauri oli rehellinen ja ahkera. Lauriista tuli tärkeä työntekijä. Monet ihmiset toimistossa kunnioittivat häntä. Monet vuodet kuluivat hitaasti. Lauri jatkoi kovaa työtä. Hän ajatteli yhä tavoitettaan. Hän halusi tehdä perheensä ylpeäksi. Herra Lahtinen näki, että Lauri oli uskollinen ja reilu. Hän näki, että Lauri oppi hyvin nopeasti. Lauri ymmärsi uudet tehtävät heti. Joskus herra Lahtinen antoi hänelle suuren vastuun. Eräänä päivänä herra Lahtinen puhui Laurin kanssa. He istuivat yhdessä toimistossa. Aurinko paistoi ikkunan läpi. Herra Lahtinen katsoi Lauria ystävällisesti. Hän sanoi, että Lauri on nyt valmis. Hänen pitää johtaa yhtiötä. Hänen pitää tulla yrityksen pomoksi. Lauri ei voinut uskoa sitä. Hänen sydämensä löi hyvin nopeasti. Hänen silmänsä suurenivat ilosta. Hän kiitti herra Lahtista iloisena. Lauri lupasi tehdä vielä kovemmin töitä. Hän halusi olla hyvä pomo. Hän muisti usein vaikeat ajat ennen. Pomona yritys kasvoi. Yritys sai paljon uusia asiakkaita. Yhä useammat ihmiset kuulivat yrityksestä. Yrityksestä tuli hyvin menestyvä. Moni ihminen työskenteli siellä. Tehdas kasvoi isommaksi kuin ennen. Lauri ansaitsi paljon rahaa. Hänen elämänsä muuttui voimakkaasti. Nyt hänen piti tehdä monia päätöksiä, mutta hän pysyi yksinkertaisena ihmisenä ja muisti juurensa. Hän muisti lupauksensa. Hän ajatteli usein äitiään. Hän tiesi, kuinka paljon äiti oli tehnyt hänen hyväkseen. Rahojensa avulla hän osti suuren talon. Talo oli valoisa ja kaunis. Suuret ikkunat toivat sisään paljon valoa. Siinä oli monta huonetta. Jokainen huone oli ystävällinen ja lämmin. Hän halusi yllättää perheensä. Hänen äitinsä ei tiennyt asiasta mitään. Eräänä päivänä hän vei heidät sinne. He kävelivät yhdessä katua pitkin. Äiti kysyi, minne he ovat menossa. Lauri vain hymyili eikä sanonut mitään. Lauri avasi oven hitaasti. Hän sanoi, tämä on meidän uusi talomme. Äiti ja sisko hämmästyivät kovasti. He näkivät suuret huoneet. Kaikki oli uutta ja puhdasta. Äiti ja sisko itkivät ilosta. Heidän silmänsä olivat täynnä kyyneliä. He halasivat Lauria rakkaudella. He pitivät häntä pitkään sylissä. He olivat hyvin ylpeitä hänestä. Lauri tunsi suurta lämpöä sydämessään. Lauri piti lupauksensa. Hän rikastui, mutta hänen sydämensä pysyi lempeänä. Hän huolehti äidistään ja siskostaan. He elivät nyt turvallisesti ja rauhassa. Heidän ei enää tarvinnut huolehtia. Hän ei koskaan unohtanut vaikeaa elämäänsä. Muistot jäivät hänen sydämeensä. Hän ajatteli usein köyhiä lapsia, koska hän oli ollut itsekin köyhä. Hän muisti vaikean lapsuutensa. Hän auttoi monia köyhiä lapsia. Hän halusi antaa heille paremman tulevaisuuden. Hän antoi heille toivoa ja apua. Hän antoi heille kirjoja ja ruokaa. Jotkut lapset saivat myös uudet vaatteet. Hän puhui usein heidän kanssaan. Hän sanoi heille, älkää koskaan luovuttako. Hänen äänensä oli rauhallinen ja vahva. Lapset kuuntelivat tarkasti. Tehkää kovasti töitä ja uskokaa itseenne. Voitte saavuttaa unelmanne. Monet lapset kuuntelivat häntä. Jotkut lapset hymyilivät taas. Hänen sanansa antoivat heille rohkeutta.
Hänen äitinsä katsoi häntä kyynelin silmin. Hänen silmänsä olivat täynnä ylpeyttä. Hän oli täynnä ylpeyttä. Hän sanoi olevansa hyvin ylpeä. Hänen äänensä oli pehmeä ja lämmin. Hän sanoi, että Lauri on hyvä poika. Hän sanoi, että Laurilla on suuri sydän. Lauri halasi äitiään hellästi. Hän tunsi suurta kiitollisuutta sydämessään. Hän muisti raskaat ajat. Menneisyys oli vielä lähellä. Joskus hän ajatteli pientä taloa. Hän muisti lupauksensa. Tämä lupaus muutti hänen elämänsä. Hänen siskonsa halasi häntä myös hellästi. Hänen siskonsa hymyili onnellisena. Hänen silmänsä säteilivät ilosta. Hän sanoi, että Lauri on paras veli. Lauri hymyili ilosta. Hänen sydämensä oli täynnä rauhaa. Hän oli hyvin onnellinen. Hänen suuri unelmansa oli käynyt toteen. Hän piti lupauksensa. Hän teki perheensä ylpeäksi. Hänen tiensä oli raskas, mutta hän ei koskaan luovuttanut. Hän löysi menestyksen kovan työn kautta. Monet ihmiset ihailivat hänen rohkeuttaan. Lauri ei koskaan unohtanut oppituntejaan. Hänen menneisyytensä pysyi hänen opettajanaan. Se muistutti häntä aina alusta. Hän halusi olla aina ystävällinen. Ystävällisyys oli hänelle hyvin tärkeää. Hän tiesi, kuinka paljon hyvä sana auttaa. Hän auttoi aina muita ihmisiä. Monet ihmiset saivat apua häneltä. Jotkut saivat työtä hänen yrityksestään. Toiset saivat tukea elämäänsä. Hän tiesi, että elämä voi olla raskasta. Hän tunsi köyhyyden kivun. Siksi hän ei koskaan unohtanut köyhiä. Hän halusi paremman maailman. Maailman, jossa on enemmän toivoa ja mahdollisuuksia. Hän käytti rahansa perheiden hyväksi. Hän auttoi monia köyhiä perheitä. Jotkut perheet saivat uudet kodit. Toiset saivat ruokaa ja vaatteita. Hän rakensi kouluja köyhille lapsille. Lapset saattoivat oppia siellä. He oppivat lukemaan ja kirjoittamaan. Hän antoi stipendejä oppilaille. Näin he saattoivat jatkaa opintojaan. Jotkut lapset pystyivät jopa opiskelemaan yliopistossa. Hän muisti aina äidin sanat. Nämä sanat olivat hyvin tärkeitä. Ne kulkivat hänen kanssaan koko elämän. Opiskele ahkerasti englantia ja tee kovasti töitä. Älä koskaan luovuta. Nämä sanat ohjasivat hänen elämäänsä. Ne antoivat hänelle voimaa, kun hän oli väsynyt. Hän opetti nämä sanat myös muille. Monet ihmiset kuuntelivat häntä. Hänen tarinansa antoi heille toivoa.